Me ajateltiin tänään vähän lukea läpi noita meidän pakuprojektin aikana saamia kommentteja ja lukea niitä vähän läpi. Eniten meitä on tietenkin ilahdattanut kaikki teiltä saadut ihanat ja tsemppaavat kommentit, joissa te olette kannustanut meitä koko pakuprojektissa ja muutenkin olette tykännyt seurailla koko videosarjaa. Tää on kyllä ollut alusta asti mun sunnuntain kohokohta. Tää kruunaa aina sunnuntai-ilta. Nämä pakuprojektit piristää mun sunnuntai-iltaa. Taas tuli viikko odotettua tätä sarjaa. Tätä odottaa kun kuuta nouseva. Jes, on odottanut tätä taas koko viikon. Tosi paljon on ilahduttanut etenkin just se, että tosi monet teistä on sanonut, että nuo jaksot oli aina teidän viikon kohokohta ja ootitte aina koko viikon sunnuntaita ja uutta jaksoa. Ja se lämmitti kyllä tosi paljon meidän mieltä. Monet teistä on myös jaksanut kommentoida joka viikko meille aina ajatuksella pitkiäkin kommentteja. Ja Olen kyllä tykännyt todella paljon teidän pakuprojektista. Videot on hienoja ja on mahtavaa nähdä, miten tekin opitte jaksolta erilaisia rakennusjuttuja. Lisäksi on aivan älyttömän upeaa, että olette jaksaneet dokumentoida koko projektin. Iso hatunnosto molemmille rohkeudesta lähteä sekä itse rakennusprojektiin että jakamaan sen meille muillekin. Ja oli kiva kuulla, että olette antaneet paljon iloa mulle näillä videoilla. Kiitos siitä. Ja Sitten joku kommentoi, että että 33. jakso ja ihan huippusarja. Joo, niitä jaksoja tuli aika paljon. En muista lukua, mutta varmaan kuin 35 tai 36 se oli. Että aika iso määrä, jos haluaisi nyt alkaa katsoa jälkikäteen alusta asti. Ja osa on just laittanut, että olette kattonut ihan joka jakson, niin se on kyllä tosi kiva kuulla. Ja sitten onko mä nyt mahtavaa, että on saanut olla mukana seuraamassa projektia. Tai pakuprojekteja tuntuu jopa vähän haikata, kun kuukausi on saanut katsoa tätä aina sunnuntaisin. Kohta se on ohi. Vähän kun todella hyvä TV-sarja loppuisi. Et se on kiva kuulla, että tuommoista on. Ja sitten, mutta huippuilta kohta tekin saatte vähän huokaista, kun kaikki on valmista. Ja YouTubekin puolelta innolla on viimeisiä jaksoja ja odotellaan. Niin se on kova kuulee, että mekin ollaan aika lailla loppu tästä ja sitä halutaan, että jotain muutakin tehdä tai saatiin tehdä ja sitten odotettiin just silloin, että saadaan myös huokaista helpotuksesta. Ja nyt olette päässeet vähän jo kurkkailemaan meidän pakuhetkiä ja toivottavasti saadaan pian tosiaan vielä pakun esittely ja muitakin pakuprojektin jälkeisiä videoita, mitä on suunnitteilla, niin sitten tehtyä ja julkaistua. Se saattaa olla takki aika tyhjä, mutta jaksaa uskon, että helmi tosta tulee. Et kannatti jaksaa, vaikka takki oli kyllä jo aika tyhjä. Sitten joku oli kommentoinut, että sen kohokohdat sunnuntaina pakuprojektin aikana oli, että pakuprojekti oli 1 ja vasta 2 oli Fort Boyard ja kaikki vastaan 1 ja 3 sitten vasta Haluatko miljonääriksi. Tuo oli aika hauska. Sitten joku oli kommentoinut, että ihan älyttömän hienoa, että teitä nuoria, jotka jaksaa toteuttaa unelmianne ja elää niiden mukaan. Jatkakaa samaa maalia ja löytäkää maailma. Et joku kommentoi, että löysin tämän kanavan ihan vähän aikaa sitten ja ihastuin siihen visuaaliseen ja upeasti editointuun sisältöön, vaikka en ikinä edes asuntoasuudessa käynyt, eikä ne muutenkaan yleensä kuulu kiinnostuksen kohteisiin. Katson ihan innoissani jokaisen pakuvideon. Kiitos tuosta kommentista. Ja kiva kuulla, että niinku ihmisetkin, ketkä ei ole ikinä matkailuautoillut tai ole kiinnostuneet automatkailusta, niin on silti viihtynyt meidän videoiden parissa. Ja olette niin inspiroivia ja rohkeita. Hauska nähdä tai kuulla, että joku inspiroitus meistä. Että kiva, jos olette inspiroitunut joku. Ja onko teistä jollain alkamassa vastaavan tyylinen pakuprojekti tai onko se suunnitteilla, niin olisi kiva kuulla. Et ennen kaikkea iso kiitos teille tsempeistä. Että niitä kyllä tarvittiin. Niin ja silloin just kesällä ja sitten syksymällä just auttoi just jaksamaan, kun alkoi tulee pimeämpiä säitä ja kylmempiä, niin se auttoi jaksamaan projektin viemästä loppuun. Kun ties, että kommenteissa sitten tsemppaillaan. Ja positiivisten lisäksi tuli myös aika jonkun verran myös negatiivista kommenttia. Ja osa niistä negatiivista kommenteista oli semmoisia, että just esimerkiksi jotain meidän valintoja perusteli, että ne oli jotenkin huonoja, vaikka kyllä itse koettiin, että se oli ihan oikein, tai sitten me niinku itsellähän me tehtiin tätä eikä niinku muille.
Ja osa ei edes liittynyt mitenkään niinku edes aiheeseen. Ja sit mä ei niinku tietää yhtään, että mistä niinku kumpuaa tommonen. Niin, että kun me ei oltu kuitenkaan missään vaiheessa tekemässä niinku mitään opetusvideoita tai neuvomassa muille, että miten asioita tehtäisiin tai että me enemmänkin vaan niinku dokumentoitiin meidän omaa kokemusta ja tätä projektia. Niin sit tuntui hassulta, että silti viikosta toiseen vaan aina joku suurennuslasin kanssa yritti etsiä sieltä aina jotain negatiivista ja häntä ärsyttävää asiaa. Niin. Ja me tosiaan korostettiin, että me tehtiin tätä ihan ekaa kertaa suurinta osaa kaikista jutuista ja haluttiin vaan yrittää ja oppia ja taltioida se itsellemme, niin sitten tuntui hassulta, että silti niin monet veti jutuista herneitä nenää ja koki olevansa ja koki, että on ihan ok sitten tulla purkamaan sitä meille sinne kommenttiboksiin, mutta ja vaikka me ei niistä sinänsä välitettykään, että me tehtiin tosiaan vaan itteemme varten tätä, niin silti se alkoi sitten jossain vaiheessa mietityttämään, että miksi sitten sieltä sohvan pohjalta pitää kuitenkaan sit huudella niin paljon, että voisiko sitten olla vaan katsomatta niitä videoita tai sitten olla vaan hiljaa ja jättämättä kommenttia, mutta että ne meni sitten just semmosia, että joku täällä esimerkiksi on laittanut, että asiahan ei mulle kuulu, mutta tuo vatupassi ei kyllä kyljellään anna kovin hyvää tulosta suoruudesta ja toiseksi auto ei ole ikinä suorassa muutenkaan, eli mitalla mennään. Ja sitten loppuu aina, mutta hyvähän tuosta tuli. Niin kun se on ihan mahdoton niin kun näyttää ihan kaikkia työvaiheita noilla videoilla, niin jos me videokohdassa vähän hahmotellaan, että mihin kohtaan esimerkiksi just tässä tilanteessa toi väliseinän luukku halutaan ja käytettiin siinä hahmottelussa vatupassia apuna, niin se ei kuitenkaan ollut sit se meidän lopullinen ihan mitanotto tapa, vaan kyllä me se mitattiin sen jälkeen sitten ihan mittanauhaa käyttäen ne lopulliset kiinnityskohdat ja muut, että kaikki työvaiheet ei aina välttämättä näy siellä videolla, niin ei tuntunut hyvältä, että sitten aina oletettiin vähän mutkia suoriksi. Et joku esimerkiksi jo arvosteli meidän rakennusaikaa, että 6-7 kuukautta siihen aikaan rakentaa jo omakotitalon. Mutta häneltä oli kuitenkin jäänyt sit miettimättä se, että kuinka paljon meillä sit oli aikaa käytettävissä tähän rakentamiseen viikoissa ja me tehtiin samalla myös sitä videosarjaa ja kaikki oli meille uutta ja tosiaan tää oli pelkkä tyhjä auto, johon lähdettiin ihan kaikki vaiheet rakentamaan itse. Niin omakotitaloa tehdessähän on ihan erilaisia tilanteita, että mitä sitten tehdään itse ja mikä tulee valmiina. Niin, ja sitten siinä ei tarvitse kiinnittää kuitenkaan kaikkea kiinni. Tai porata siis kalusteethan tuolla ollaan lopuksi sisään, niin tässähän piti vielä jatkaa sen jälkeen kiinnittelyä ja kaikkea rakentamista. Että se vie paljon aikaa. Että jokainen asia täytyy olla jossain kiinni. Niin. Joku kommentoi, että meillä on aikamoisia virityksiä, niin kyllä se niin näyttää virityksiä, jos sitä on niin tehty vielä loppuun. Ja siis menee katsoa normirakentustakin, niin eihän se niinku... Kyllä sekin näyttää keskeneräiseltä. Ja sitten, että miten paljon ihmiset on niin nähnyt keskeneräisiä töitä, jos ei kestä sitä. Jos ei ole nähnyt koskaan. Ja jotkut ei siedä sitä keskeneräisyyttä ja sitten se aiheuttaa tämmöisiä turhautumisia. Et vähän harmitti, että piti käydä sit keskeneräistä jo arvostelemaan ennen kuin sit näki sen lopullisen muodon, miltä se näyttää esimerkiksi just noiden meidän kaappien osalta. Että just, että intoa näyttää kyllä piisaavan, mutta työn jälki kamalaa katsottavaa. Tein itse kännissä ja säästin. Sitten oli ihan yksityiskohtaisempia tämmöisiä rakennushuomautuksia, just että jotain ärsytti meidän senkkausterän käyttäminen kairana. Ja sitä ennen itse asiassa, kun tehtiin semmoisia ei-näkyviä pintoja, niin silloin jo ärsytti, että miksi ei käytetä senkkausterää. Että aina vaikka sitten seuraavissa videoissa tehtiinkin jo eri tavalla, kun oli menty eteenpäin siinä remontissa, niin silti sitten taas se ärsytti sitten taas toiselta kantilta. Sitten oli paljon keskustelua siitä, että kannattaako käyttää niinku jämäpaloja ja osia, mitä saatiin muilta ylimääräisenä, vai sit ostaa kaikki niinku uutena. Mutta me tosiaan haluttiin sitten hyödyntää kyllä semmosia muiden ylimääräisiä rakennusmateriaaleja, mitkä tuli hyvin käyttöön ja oli vielä toimivia ja ei edes näy niin kuin tässä lopullisessa kokonaisuudessa, kun on tuolla kaappien sisällä ja muualla esimerkiksi just ne kulmaraudat.
Ja sitten yksi semmoinen iso keskustelu herättänyt asia oli tietenkin toi meidän WC-valinta. Ja siitä löytyy siis video, kun me tehtiin tommonen DIY-kuivakäymälä. Et se jakoi ihmisten mielipiteitä, että joku esimerkiksi kommentoi, että vähän jotenkin toi vessan siirtelytouhu on vähän ehkä nätisti sanottuna pöhköidea. Toinen vaihtoehto olisi ollut, että se on just siirrettävä tai sitten se olisi ollut vaan suihkus kiinni. Että se, jos olisi halunnut, että se on koko ajan kiinni, niin sitten se olisi kastunut tuolla suihkussa. Ja sitten se siirrettäväkin, niin en tiedä. Kyllä se siirtyy niin tuolta. Että jos ei ihan koko aika käy suihkussa, niin sittenhän se on turha uhrata noin iso tila pelkästään suihkukäyttöön. Niin sittenhän se vessa pystyy hyvin olemaan siellä ja ei se nyt kuitenkaan niin iso homma sitten ostaa sitä siksi aikaa, kun menee sitten suihkuun. Ja se WC aiheutti keskustelua jo ennen rakentamistansa, niin että just joku miettii, että minkälainen vessanpytty teille tulee, jos tuon suihkukopin on tarkoitus olla myös vessa. Niin sitten siihen aiheutui keskustelua alle, että varmaan sellainen pytty, josta vedetään säiliö ja sen pystyy tyhjentämään, mutta sitten taas siihen vastattiin vähän ivallisesti, että ajattelin, että sinkkiämpäri riittää huo. Reikä vaan pakuun pohjaan ja jätteet polkaisemalla raiteille niin kuin ennen vanhaa junissa. Kai teillä on hyvä ilmastointi tai aina on pahanhajuiset tuoksut. Osa meistä tykkäsi tuosta meidän WC-valinnasta ja sitten joku oli kommentoinut, että itsehän tuli semmoinen olo, että pitäisikö vaihtaa kasetti-WC tuohon, kun vaikutti oikein hyvin toimivalta ja on ekologinen. Kiitos hyvistä vinkkeistä ja videosta, niin että se lämmitti mieltä sitten. Mä oon putkimies ja kehun, että nuo kuteriliitokset, eli mihin tulee nuo puristushelmiliitokset, ei tarvi putkiteippiä. Olisit laittanut hampua eikä mitään tiivisteteippiä, koska se ei kestä kunnolla. Helmiliittimeen ei tule putkiteippiä. Et just tämmöiset yksittäiset valinnat aiheutti kyllä paljon keskustelua. Et esimerkiksi just putkitöitten osalta niin oli hirmuista keskustelua, että pitääkö nyt olla putkitöippiä vai ei. Ja mikä sitten on paras valinta, mutta siinä vaiheessa, kun ne videot sitten julkaistiin, niin silloinhan me oltiin aina jo tehty se vaihe. Niin aika itsevarmoja liitoksia, kun missä ei näy sulkuja. Niin en tiedä, mihin tähän sulku olisi tarvinnut. Tässä on itse asiassa ihan niinku sekuntikohta, mistä voi katsoa. Että ihan selvä sulun paikka tässä. Niin katsotaanpa. Joku just kommentoikin tuohon, että eipä tuo hirveästi sulkuja vaadi, kun ei kunnallisessa vesiverkossa, jolloin vesivahingon vaara ei ole suuri. Huoltotyössä vaan pumppuu seis paineettomaksi. Yksi iso juttu oli myös se, kun me rakennettiin meidän suihkua ja just putkiverkostoa, niin sitten monet mietti sitä, että miten meidän harmaat vedet sitten nousee tuonne tankkiin ja sitten keskustelukin ärtyi sitten jo aikamoiseksi, että tuli aika kova sanasiakin kommentteja, että ajattelitteko te, että vesi valuisi ylöspäin. Mites tuo harmaan veden kaadot on toteutettu? Meinasitteko, että vesi valuu ylöspäin? Niinpä. Niin tosiaan se oli vasta niinku taas yksi jakso sen aiheen osalta ja siihen tultiin sitten palaamaan seuraavassa jaksossa, että meillä oli kyllä asia huomioitu jo siinä vaiheessa. Että sitten just, että entä jos jättää pakun aina ylämäkeen, kun käy suihkussa ja tämän harmaan veden poiston olisi voinut tehdä paremminkin, vaan minkä siinä, jos haluaa sähköisesti kuskata ylöspäin. Et se oli just ainut keino just saada toi vesi liikkumaan tonne harmaaseen veteen. Mutta se olisi pitänyt laittaa hirmu ylös toi suihku. Niin. Me haluttiin, että se on kuitenkin ihan koko pituinen suihku ja sitten meillä oli just tärkeää, että noi tankit on sisällä autossa. Esim. Nyt näillä keleilläkin pakkasilla toi varmasti olisi jäätynyt noi putket, jos olisi vetänyt ulos noi harmaan veden. Että se olisi ollut jäässä. Et me haluttiin kuitenkin, että sitä pystyy käyttämään talvellakin, että kun sittenhän jos se olisi ollut ulkopuolella, niin sitä pitäisi olla käyttämättä ja varjella, että ne ei sitten jäädy. Mutta Ja sitten osa meistä kommenteista liittyy just noihin meidän kattoja lattiaan. Että joku oli kommentoinut, että taisi liima unohtua tuosta meidän lattiasta. Ei muuten, mutta voi alkaa liikkumaan ajan kanssa. Siinähän oli just, että siinä just kliksauteltiin ne. Ja sitten meillä just tukee noi kaikki kalusteet, niitä ne ei se kyllä pääse liikkumaan. Ei ole kyllä sen suhteen pelkoa, että lattia alkaisi liikkua tai lähtisi irti. Ja sitten se toinen kuuma puheenaihe oli se, että meidän katto
irtoaa ja tippuu tuolta, mutta edelleen se on tuolla ihan tukevasti kiinni ja paikoillaan, että me ei kyllä hirveästi uskota, että se tippuisi tuolta. Ja ettekö ole käynyt käsityötunneilla koulussa? Ollaan me kyllä molemmat käyty. Sitten joku sanoi, että ootteko te jotain rakennusammattilaisia, kun teillä kaikki sujuu noin mutkattomasti ja muutkin halusi kuulla, että onko sitten meidän rakennustaustaa, mutta sitten tuli taas joku, kuka sanoi, että ei ole vaikea projekti, onnistuu ilman raksakoulutusta. Ja sitten joku kommentoi, että mulla olisi kova tekemisen halu tai olla tekijämiehiä, mutta aika onnettomalta toi näyttää. Että tommosia 10-senttisiä paloja tungin tonne äänieristykseen. Nyt tässä on esimerkiksi kohta 2.34. Me voidaan taas kurkata. Niin sitten niin, että se on just, että kun jokukin on kommentoinut sinne, että yli 70% vaimentaminen on maton tuhlaamista, Dynamat jälleen myi. Ja sitten se on just, että se ei niinku tässä ole mikään ääni, kun se vaimentaa sitä vähentää sitä tärinää tuossa metallipinnassa. Tai resonointia. Et meillä ei ollut missään vaiheessa tarkoitus edes niinku vuorata kaikkia kohtia. Ja osa myös kommenteista oli positiivisiakin meidän rakentamiseen. Ja, että hyvännäköistä jälkeä aloittelijoilta. Ja sitten ei suoraan auton seinään. Että hienoa. Voisitte tulla asentamaan minulle myös, niin se oli kyllä kiva kuulla, että kun mekin oltiin tosi tyytyväisiä moneen juttuun, mitä tehtiin, niin oli kiva, että sitten joku muukin tykkäsi meidän työn jäljestä. Ja siitä, että just ekalla kerralla saatiin noin hyvin tehtyä. Ja sitten joku oli kattonut viikonlopun aikana meidän kaikki videot ja itse en kyllä jaksaisi katsoa niin paljon. Ne kuvat, upeita ja kuvat ja selkeästi mitä milloinkin olette tekemässä ihan huippua. Ei uskoisi, että harjoittelin puolelta olisi tehty. Autosta tulee varmasti teille rakas pikkukoti. Ja toivotan teille paljon mukavia hetkiä sen parissa. Että just että nuo positiiviset kommentit on just kivoja. Ja sit moni kommentoi just sitä, miten aina yhdessä jaksossa näkyy vaan yhtä juttua, mutta me haluttiin tarkoituksella jakaa, että aina jaksokohtaisesti keskityttiin yhteen asiaan, jotta sitten just kuvattiin aina sitä asiaa, mitä oltiin sillä hetkellä tekemässä. Ja kokonaisuus tulee sitten näkymään esittelyvideolla ihan sitten kokonaisuutena. Et alkuvaiheessa, kun me aloitettiin rakentamaan ja suunnittelemaan tätä, niin silloin oikeastaan kommentit keskittyi tosi paljon siihen, että meneekö katsastuksesta läpi ja onko laillista ja muuta. Ja Että aina oli joku semmoinen tietty kommentti, mihin ihmistä aina siirtyi tuosta, että just ennen rakentaa, siis ennen kuin saatiin katsastus ilmoitettua, niin kaikki liittyi siihen. Sitten se siirtyi just esim. Noihin, että katto tippuu ja sitten siirtyi noihin, että homehtuu ja sitten ja sitten kuinka paljon painaa ja niin ja sitten, että mitä ne saa tehdä itse ja auto palaa heti seuraavana päivänä ja Et aika paljon keskustelua herätti myös just noi sähköjen tekemiset. niin, että tommoista pientä saa tehdä, kyllä tommoista pienjännitettä. Sitten joku tuossa meidän sähköjaksossa, että Tunaisen ja ruuvailin ja pieni pyhävetelyn odotin selostusta sähköjärjestelmän laitteista niihin liittämisestä toisiinsa, ehkä jopa piirroskaavita, toteutuslistausta, tuotelistausta. Niin. Et sit kun aikaisemmin oli just niinku kritisoitu kaikkea, että mitä me tehdään ja miten, niin sitten sähkövaiheissa se sit siirtyi siihen päin, että mielipiteet olikin se, että sama homma, muista hommista on ollut aina kattavat selitykset ja muutamassa muussa osassa, mitä olen katsellut, on ollut hyvää rakennustietoa ja vinkkejä. Tässä ei valitettavasti ollut. Et sit olisi vinkit jo kelvannutkin taas. Mutta sitten just joku täällä hyvin sanoi, että tämä ei ole mikään tutoriaali ainakaan minun ymmärtääkseni ja hyvä niin. Että kunkin oma valinta tekeekö opetusvideoita, tämä ei näyttäisi sellainen olevan. Et paljon herätti just kommenttia myös se, että mitä järkeä laittaa pakuun 10 neliö kattoon paneelia ja niinku käyttää sähköä, että yksi paneeli riittäisi retkeilijälle, kun kaasukin on keksitty ajat sitten. Ja
Ja sitten alusta asti just se meidän valinta käyttää pelkkää sähköä, niin on mietityttänyt monia, että kun listattiin, että sähköä tulee siis sömä, jääkaappi, valaistus, liesi. Nyt ainakin sitten joku lisäsi sekä laitteiden lataus plus TV plus mikrouuni. Ei onnistu ilman kaasua. Mutta tuossa vaiheessa me ei oltu kyllä hirveästi edes vielä avattu, että onko tämmöistä TVtä tai mikrouunia edes tulossa. Meillä on kaikki uunit ja kyllä ne toimii. Ja sitten joku kommentoi, että täällä on niinku pimeintä. Et menestystä talvelle, pimeitä on kuin tontun pyllyssä. Et ei tää kyllä pimeitä oo. Meillä on täällä aika paljon näitä kattolamppuja ja muutakin. Ja sitten joku sanoi, että voi kun naurattaa, kun tuo auto tulee olevan aivan rikki joskus parin kuukauden päästä. Menkää oikeisiin töihin. En tiedä. Mä en tiedä, miten tää auto ja sen rakentaminen riittyy niin kuin meidän töihin, että menkää oikeisiin töihin, niin se ei nyt ihan liity tähän auton rakentamiseen. Tämä meidän koko valinta rakentaa itse tämä auto myös herätti kysymyksiä, että monien mielestä valmis tehdasvalmisteinen matkailuauto tai muu olisi ollut järkevämpi valinta. Ja joku just että 30 000 eurolla olisi jo aika hyvän tehdasvalmisteisen saanut, jossa on 10 vuosien kehitystyö takana materiaalien ynnä muiden suhteen. Mutta meidän lähtökohtana ei ollut tosiaan mitenkään niinku toisintaa valmiita matkailuautoja tai niiden valintoja, vaan me nimenomaan haluttiin tehdä kaikki ihan omalla tavalla ja omin materiaalivalinnoin ja muutenkin valita kaikki laitteet ja välineet just semmoisiksi kuin itse haluttiin, koska markkinoille ei edes ole semmoista, mikä olisi sitten vastannut niitä meidän toiveita. Niin en koe, että me oltaisiin saatu tällä samalla summalla niin kuin parempaa valmista autoa. Mistä joku kommentoi, että asuntoauto olisi ollut kätevämpi, niin meillä on kyllä kokemusta asuntoautoistakin, ne ei ole kyllä sen kätevämpiä. Tai miten voi joku sanoa toiselle, mikä on kätevämpi. Niin, koska se on jokaisella on kuitenkin omat tarpeet ja jutut, mitä tarvii. Ja tässä just sanottiin kanssa, että ainut mikä tuossa pakuromussa tulee kestämään on moottori. Runko ruostuu, kun on ympäri vuoden ulkona ja siinähän sitten hitsaatte sitä talvella, kun ei mene katsastuksesta läpi. Varmaan kätevä mennä töihin tuolla pakulla, jos edes käyttää. Tämä on todella ei järkevää loppuelämää ajatellen. Vuosi pari niin jo katsellaan oikeaa asuntoa, kun kyllästytty asumaan autossa. Mutta me ei olla missään vaiheessa sanottu, että me välttämättä asuttaisiin koko loppuelämää pakussa. Ja sitten just, että ton pakun hinnalla saisi asunnon, mutta ei saa kyllä mistään. niin, eikä ainakaan semmoisilta alueilta, mistä me sitten haluttaisiin. Ne on ihan sitten jo satoja tuhansia euroja asuntojen hinnat. En nyt tiedä ja on vähän myöhässä, mutta onko tuo nyt kovin järkevää myydä talo ja ostaa paku? Ja ei ole todellakaan järkevää, jos tämä tehtiin YouTuben takia. Ei ole sanottu missä vaiheessa tähän YouTuben takia yhtään mitään. Et Piillä on ollut myös tätä Venne-projektiakin YouTube-kanava. Että todellakaan ne ei tehty YouTuben takia. Ja muutenkin ollaan tehty roadtrippejä. Automatkailtu ennenkin. Että... Ja sitten just tää palaa sitten tähän vielä, että irtisanoitte vuokra-asunnon, kun ei meillä ollut siis taloa, vaan me oltiin ihan vaan vuokra-asunnosta tätä ennen. Ja sitten, mut pointti sama, asutte sillan alla. Sitten kohdassa 502 Simo näyttää kuulemma Alienilta. Katsotaas. Et valo meni tolleen hassusti, että en ole kyllä miettinyt, että nämä on Alienilta. Sitten kun kysyi, että mitä käy, jos tuollaisella kolaroi. Sitten se vastasi, että se on RIP-koti. Niin, mitä jää vaan varovasti, että eikä silleen uhkarohkeasti, niin kyllä täällä selviää. Ja sitten ei käy kolaria. Muistaa turvavälit ja kaikkia. Mut samalla tavalla normiasuntoautotkin voi joutua kolariin. Viime aikoina on tullut hirveästi kitinää noista mainoksista, että niitä on kuulemma liikaa. Jos miettii niin kuin vaikka Netflixistä, että te maksatte siitä, joka tilaakaan sitten, niin te maksatte sen kuukausimaksun. Mainos rahoitteisessa televisiokanavassa, niin ei nekään pyhällä hengenä toimi. Tai mikään firma ei toimi. Että se niinku aina vaan
Ja sitten vaikka Yleenkin, niin siitä maksetaan veroa ja sitten mikään ei ole ilmasta. Ja sitä paitsi nuo mainostulotkin on niin pieniä. Et joku just on kysynytkin täällä, että saatko YouTubesta rahaa. Niin sit me on vastannut, että mainostuloista vähäsen, mutta joka tapauksessa tosi vähän käytettyyn aikaan nähden. Niin sitten se vastasi sit kivasti, että oot kyllä ansainnut ne, mitä sä nyt sitten saat YouTubesta rahaa, koska tätä sarjaa on tosi mukava katsoa. Katsoin kaikki mainokset loppuun asti, menipä 10 minuuttia nopeasti, hyvältä näyttää. Että se on kiva kuulla, että joku haluaa just tukea meitä. Tää oli just hauska, kun joku sanoi, että 2.16 kohdassa, kun sahanpurut jäi tohon pöydälle, niin pyyhkäsin vaan näyttöön, että ne lähtis pois. Ja joku muukin sanoi, että se on ajatuksissa puhaltanut tollaset videon kesken. Isäntä tekee emäntä kuvaa vieressä ja kyllä aika paljon myös molemmat tehtiin tätä, että ei se ollut niinku pelkästään, että yksi teki. Todellakin, että molemmat ollaan kyllä oltu ihan koko ajan hommissa. Ja edelleen yksi hauskimmista kommenteista on tää, että jonkun mielestä se kuulostaa niin hauskalta, kun Simon nimi mainitaan, koska mulla on kani, jonka nimi on Simo. Kiva kuulla. Niin kiitos, kun olette jaksanut jättää tosi paljon meille kommentteja ja meistä on kiva lukea joka ikinen niistä ja koitetaan kyllä aina vastaillakin. Ja on kiva, että täällä on myös sit just joku huomioinut, että aika paljon kritiikkiä täällä, eikä pelkästään rakentavaa. Älkää lannistuko, mahtava projekti teillä käynnissä. Arvostan heittäytymiskykyänne. Kiitos kun katsoit tämän meidän videon.